Jorma, miksi dialogi on sun mielestä hyvä idea? Se on yhtä hyvä idea kuin hengittäminen, että se tekee meistä ihmisiä ja pitää elossa alusta asti. Että ihminen hakeutuu, kun se tulee maailmaan, niin vuorovaikutukseen ja on siinä jopa aktiivinen osapuoli ja tulee vastatuksi tai ei tule, mutta se dialogi alkaa siitä. Ensin ei ole näitä meidän sanoja, ne opitaan sitten matkan varrella. Mutta. Tämä on Kasvokkain podcast inhimillisistä kohtaamisista. Minä olen Susanna Paloheimo ja toivotetaan kaikki meidän kuulijat oikein sydämellisesti tervetulleeksi mukaan. Jorma Ahonen, sä oot yrittäjä ja etenkin moni tuntee niin kuin minäkin sut niin työnohjauskouluttajana. Oot tosi lämpimästi tervetullut tähän podiin istumaan mun kanssa kasvokkain. Kiitos, mukava tulla. Sanoit tuossa äsken juteltiin, että tämä on sun ensimmäinen kokemus podcastista. On, kyllä. Miltä tämä nyt tähän asti tuntuu? Mikrofoni aika lähellä siinä suuta. Tähän asti mietin, että onko viimeinen, mutta näyttää aika hyvältä. Että. Niin. Joo. Ja parhaat podcastit on mun mielestä sellaisia, just jossa ollaan vahvasti dialogin äärellä. Tekoälyaikakaudella niin ensin tuli niinku ruudut, kaikki somet ja Teamsit ja Skypeit ja whatever niitä on ollutkaan, ruutuja vaikka mitä. Mutta tässä tekoälyaikakaudella kaikki tämä vielä niinku korostuu. Me päädyttiin niiden ruutujen taas silloin viimeistään, kun pandemia alkoi 6 vuotta sitten keväällä. Ja jotenkin tuntuu siltä, että tämmöiset läsnä olevat kasvokkaiset kohtaamiset, niin ne on entistä tärkeämpiä. Ja ainakin mä itse ajattelen silleen, että se on niinku tärkeintä, mitä me voidaan toinen toisillemme antaa. Ja koska mä haluan palauttaa nämä inhimilliset kohtaamiset niinku takaisin niiden ruutujen takaa omaan elämään, niin siksi mä päätin tehdä tämmöisen podcastin. Ja kohtaamisethan on aina ainutkertaisia. Et niitä ei saisi ikinä ajatella silleen, että tämä on sitä ihan samaa niin kuin koko ajan, vaan me ei koskaan saada tätäkään hetkeä enää takaisin. Ja se tuppaa vähän unohtua tuossa arjen kiireissä. Mä oon tosi iloinen, että sä vastasit kutsuun rohkeasti ja nyt me ollaan tässä. No niin, nyt me ollaan tuntemattoman edessä, että se sillä tavalla tämä on ainutkertaista, vaikka mekin tunnetaan entuudestaan, niin ei me tunneta nyt. Ja mistä me tunnetaan, niin se kerrottakoon nyt kuulijoille, että sä oot toiminut mun työnohjauskouluttajana. Ja mä tulin kurssille, joka alkoi syksyllä 2005. Ja sitten me valmistuttiin joulukuussa 2007. Ja tosiaankin 20 vuotta on siitä ajasta. Ja kyllä se on ollut sellainen niin kuin hyvin merkittävä käänteentekevä kohta mun elämässä. Edelleen aina palaa niin kuin niihin oppeihin ja ne saa ihan uusia merkityksiä tässä elämänkokemusten myötä. Kiva kuulla. Tämä oli se, mitä mä halusin susta kertoa, mutta nyt mä kysyisin sulta, että miten susta tuli sinä? Oi. Rajattaisiko, että miten minusta tuli minä työnohjaajana tai Joo, hyvä. kouluttajana tai Joo. tällaisena, että mä pakitan tonne Turkuun, jossa nuorena miehenä olin Turun yliopiston psykiatrian klinikassa töissä 5 vuotta hoitajana ja se oli tällainen maailmanlaajuisestikin niin kuin merkittävä, tunnustettu, edistyksellinen työpaikka. Esimiehenä oli professori Yrjö Alanen ja hänen tekemänsä tutkimus on niin kuin
jollakin tavalla myöskin niin kuin täällä dialogisuuden juurissa. Ja siellä sain työnohjausta sekä työryhmämme häneltä että sitten myös niin kuin muuta. Ja sain hyvän kokemuksen, henkilökohtaisen kokemuksen työnohjauksesta ja se jäi mieleen. Myöhemmin lähdin sitten opiskelemaan ja valmistuin sosiaalipsykologiksi ja siinä vaiheessa sitten miettimään, että mitä hän alkaisi sitten isona tekemään. Ja se oli vaan sellainen päätös, että oli sen verran erilaista työkokemusta ja muuta, että jospa rupeisimme työnohjaajaksi. Eli se oli ensin niin kuin päätös, mutta perustui monenlaiseen koettuun ja elettyyn ja koulutuksiin ja kaikkea sen tyyppistä. Niin, sitten perustimme firman tätä asiaa edustamaan. Sen nimi on Dialogik, joka nimi ei tullut sattumalta, että se liittyy sitten lähestymistapaan ja tällaiseen, koska vaihtoehtoisia lähestymistapoja on alalla paljon ja ajattelimme, että olisi hyvä keskittyä johonkin tulokulmaan, jotta kehittyisi siinä. Ja sitten ajattelin, että olisi hyvä, kun olisi niin kuin kollegoita, jotka katsoo samaan suuntaan, niin sekin olisi mukavempaa ja auttaisi niin kuin kehittymään kaiken aikaa siinä valitsemallamme tiellä. Ja sitä tietä on kulkenut Dialogikin koulutuksen kautta työnohjauksen maailmaan, niin ainakin yli 1000 ihmistä näiden vuosien aikana. Oliko näin? Kyllä se varmaan näin on, joo. Eli aikamoisen liikkeen te saitte aikaan aika paljon kollegoja, jotka katsoo samaan suuntaan. Joo, kyllä. Ja sitten se liike on jatkunut siis sillä tavalla, että niin kuin tämän dialogisuuden nimissä niin reilu 10 vuotta sitten tuli kysyntää maailmalta, koska oli tehty tutkimusta ja julkaisuja ja tämä professori Jaakko Seikkula oli maailmalla kiertänyt ja tunnettiin ja niin sitten laitettiin tai alkoi tulla kysyntää ensin Lontoossa ja sitten Italiassa ja laitettiin pystyyn tämmöiset, siellä kutsutaan tätä asiaa Open Dialogue koulutukseksi ja niissä olen ollut sitten mukana ja se on laajentunut, että pisimmät keikat olin pitkään kävin siis tuolla Yalein yliopistossa Amerikassa ja myöskin Sydneyssä pitkän ohjelman ja et cetera, kunnes COVID pelasti minut tästä matkailupainotteisesta työstä ja sen jälkeen paljon on tapahtunut verkossa. Eli ruutujen takana. Ruutujen takana, tai on tullut niinku tämmöinen hybridimalli oikeastaan, niinku, sekä että, mutta ei niin tiuhaa matkusteta. Sä mainitsit Jaakko Seikkulan nimen ja tiedät hyvin, että mä oon tehnyt varsin kaupallisessa maailmassa koko urani ja toiminut yrittäjänä pitkään ja nyt tällä hetkellä saan itse asiassa palvella yhtä hyvinvointialuetta, siitä hyvin iloinen. Mutta mulla tulee heti mieleen tästä, kun sä kerrot näitä Sydneyssä ja Yaleissa ja tämähän on siis suomalainen vientituote. No nimenomaan. Aivan mahtavaa, eikö niin? Joo, kyllä. Ja siis mä oon kuullut Keroputaan mallista ja olen
myös kuullut, että WHO liputtaa Keroputaan mallin puolesta. Kerro meille Keroputaan mallista. Sä tiedät siitä kuitenkin enemmän kuin minä. Niin, Keroputaan malli on syntynyt varmaankin sellaisella pohjalla, että siellä Kemimaassa oli maailmanlaajuisesti niin kuin aika synkkiä lukuja niin kuin tässä psykiatrisessa hoidossa ja itsemurhatilastot oli ihan tapissa ja sitä lähdettiin sitten niin kuin taklaamaan jossain vaiheessa. Ja sieltä Turun klinikalta muun muassa tuli niin kuin tutkimusapua ja sitten työnohjausapua ja koulutusapua sinne. Ja sitten torniolaiset kollegat niin näistä eväistä ja kaikenlaisesta muusta niin leipoivat Keroputaan mallin. Ja sille on semmoisia hyveitä, tai voisi sanoa ihan mallin mukaisia, että pyritään niin kuin, oikeastaan niin kuin viimeisen päälle välttämään niin kuin sitä sairaalahoitoa ja se vastapainoksi sille niin kuin pyritään auttamaan mahdollisimman nopeasti. Mennään asiakkaan tai potilaan kotiin, jos mahdollista. Kutsutaan lähiomaiset, verkostot, naapurit, viranomaiset, kylänmiehet parhaassa tapauksessa kasaan yhdessä miettimään, että mikä avuksi. Että miten voitaisiin auttaa tätä ihmistä. Ja tämä ihminen on itse aktiivisena toimijana osa tätä keskustelua. Joo, kyllä. Ja sitten häntä ei viedä siitä ympäristöstä pois. Epäluonnolliseen ympäristöön. Että tällaisia kaikkea siihen liittyy, että siitähän tulee perhekeskeisyys ja tällainen niin kuin verkostotyön niin kuin yhdistelmä. Ja sitten mä niin kuin kuulen ja tiedänkin, että tossahan on se, että kaikki on niin kuin tasavertaisina ihmisinä, että kukaan ei ole jonkun koulutuksen tai ammattitittelin tai sen takia tavallaan muita ylempänä, niin kuin, että se asetelma tuodaan, niin kuin, että me ollaan kaikki tässä tasavertaisina. Niin, kyllä siinä pyritään niin kuin olemaan ihmisenä ihmiselle, että tietysti se ei poista, että meillä on erilaisia koulutuksia ja taustoja ja ammattiroolitehtäviä, mutta sitä ei, niissä dialogisissa keskusteluissa niin ne eivät korostu. Et siinä pyritään niin kuin kuuntelemaan ihmistä ja vastaamaan ihmisenä. Ja sitten WHO liputtaa tämän puolesta, mutta tämä ei Suomessa ole joka paikassa vieläkään se ensisijainen tapa, että näinpä toimitaan, vai olenko ymmärtänyt tämän oikein? No kyllä olet tosi oikein ymmärtänyt. Se on surullista ja hankalaa kysymys, että miksi ei, mutta kyllä mä sitten toisaalta myös ajattelen niin, että mä kyllä näen ja koen, matkan varrella olen kokenut, että paljon näistä Keroputaan periaatteista on niin kuin etaploitunut hoitoon. Niistä ei vaan puhuta samalla nimellä. Että kyllä niitä sillä tavalla sovelletaan. Mutta, Joo, ja mä oon niin kuin, käyttänyt sanaa työote monesti. Joo. Ihan jos mä ajattelen vaikka niin tuollaisessa johtamisvalmennusajatuksissa, niin mä en sano, niin kuin, että tämä on meidän malli, vaan mä sanon, niin kuin, että voi olla tämmöinen niin kuin keskusteleva tai valmentava työote. Se on ehkä jotenkin pehmeämpi sana. Se on erittäin hyvä sana. Se on hyvin dialogisesti mielletty. Siis sikäli, että mallihan tuo vähän mieleen sen, että otetaan
näin tehdään nyt aina ja joka paikassa samalla tavalla. Mutta työote on niin kuin sitten sillä lailla pehmeämpi, niin kuin sanoit, että mitäs meidän nyt tässä tilanteessa sinun ja minun ja meidän kannattaisi niin kuin tehdä. Joo, ja se on ehkä yksi niitä, mitä mä silloin olen teiltä oppinut ja kurssikaverini Jari Ylitalo, jonka kanssa nytkin itse asiassa nykyisessä työhommassani niin on saanut vähän tehdä yhteistyötä. Ja mä niin kuin aina muistan sen, kun meidän vertaisryhmä, joka 20 vuotta sitten syntyi siellä Sinikka-Jari ja minä, vähän pidetty yhteyttä niin kuin noin kerran vuodessa edelleen. Et siitäkin kiitos, koska se oli jotenkin tosi hieno tapa, että siinä koulutuksessa oli niin voimakkaasti se, että reflektoikaa aina kurssipäivien välissä ja niin edelleen. Jarilla on tällainen, että pitäisikö meidän vähän jutella tästä? Eikö se ole vähän Jarin näköinen, että mä yritän esittää nyt Jari? Pitäisikö vähän jutella tästä? Ja musta se on ihana, että hän on kuitenkin yliopistolla Aallossa opettajana. Joo, kyllä. Ja jos hän suhtautuu, niin voin kuvitella, että nuoret insinööriopiskelijat on vähän silleen, että anteeksi, et saa opettamassa täällä. Sillähän hän opettaa, kun hän kysyy näin. Kyllä. Juuri näin. Ja sitten tietysti tuosta tulee heti mieleen niin kuin se, että eikö siellä niin kuin se pomokin voisi useammin niin kuin ottaa sen asenteen. Tai niin kuin, tämä on mun kanta. Mun mielestä kannattaisi aloittaa sille, että pitäisikö meidän vähän niin kuin yhdessä jutella näistä asioista täällä töissä. No niin, toi tuo sen kysymyksen, että miksi kannattaisi tehdä näin. Niin. Miksi sun mielestä Niin. kannattaisi näin tehdä. Niin, kai se on jotenkin itselleni ainakin sopii ja tämmöisessä pohjoismaisessa kulttuurissa ja missä tahansa. Niin, että jos sä kysyt multa, niin mä saatan ajatella, vaikka en aktiivisesti, että no niin sä arvostat mua, kun sä kysyt. Että mä vähän rupean niin kuin ryhti paranee, että sillä on väliä, joka sitten voi vaikuttaa sillä tavalla, että mä oon kiinnostuneempi ja haluan osallistua ja koen olevani mukana. Et sen takia se on kyllä hyvä avaus. Niin. Joo. Ja mukaan ottaminen on muutenkin niin kuin sellainen, että kyllä ihmiset sitten toimii eri tavalla, kun ne on kokee olevansa mukana tai sillä on väliä, että olenko minä tässä vai en. Kyllä, ja tämä on musta silleen niin kiehtovaa, että työnohjaus usein liitetään sinne sosiaali- ja terveyspalveluiden maailmaan, ja siellähän sitä onkin käytetty, niin kuin te kerroitkin jo tuossa. Ja sitten kuitenkin niin kuin säkin oot jo ymmärtääkseni urallasi 30 vuotta sitten tai jotain niillä main, niin tehnyt jo suomalaisyritysten johtajien kanssa työnohjaustyötä. Ja nimenomaan työnohjausta, etkä vaikka coachingia, joka olisi niin kuin joku tietty 9 kuukauden prosessi tai jotain ja tiukasti, niin kuin, että täällä on tavoite ja näin, vaan avoimen dialogin ja muiden voimavaraistavien menetelmien avulla. Niin musta se on ihan huikeeta ja sitten mä mietin sitä, että ei sit kauheasti niin kuin puhuta vieläkään. Aika harvat johtajat saa työnohjausta. Niin. Mistä se kertoo sun kokemuksen mukaan? Joo. Sitä pitäisi mennä kysymään kauppakorkeakoulusta varmaan tai jostain muualta, niin. Mutta että siis se varmaan viittaa siihen, että meillä on erilaisia peruskoulutuksia ja sitä kautta erilaisia työotteita. Niin kuin sanoit, että sen on kyllä huomannut, että se useimmiten alkaa kiinnostaa tällainen dialoginen tulokulma, sitten kun on vähän työkokemusta ja on kokemusta siitä, ettei nämä projektit meekään ihan niin kuin sillain, kun on piirretty sinne vaan että sitten tulee niitä kohtia, kun ei mene niin kuin oltiin sovittu,
niin sitten tulee on niin kuin dialogin paikka. Että vastaakohan tämän kysymykseen? Rehellinen vastaus olisi, että mä en tiedä, miksi ei ole mennyt. Mutta mä oon kyllä tässä vähän kanssa niin kuin ajattelen tätä samaa etaploitumisen ajatusta, että kyllä minusta niin kuin monet nämä työnohjauksen ja voimavarakeskeisen ja dialogisuuden ajatukset niin kuin on pikkuhiljaa hiipinyt niin kuin sinne johtamismaailmaan ja johtamiskoulutusten genreen, että niistä puhutaan ehkä eri nimillä, joka sopii paremmin. Ja siitä tulee taas mieleen, että ne työnohjaukset, joita on tehnyt johtamismaailmassa, niin aika usein alkoivat sillä, että me niin kuin ensin pyrittiin yhdessä ymmärtämään, että mitä tämä sana tarkoittaa. Kun se yleensä tarkoittaa varsin eri juttua eri ihmisille. Että yhdessä määritetään, yhdessä ymmärretään, niin silloinhan me ollaan jo dialogisuuden ytimessä, että me ei oteta niin kuin sanoja ja käsitteitä itsestäänselvyyksinä, vaan että meidän ihmisenä olemme nyt tuomittu tällaiseen tietämättömyyteen, että meidän pitää niin kuin neuvotella, mitä nämä asiat tarkoittaa. Ja se tapahtuu yhdessä, että sitten jos mä teen sen pelkästään omassa päässä, niin vaara on, että se on liian kaukana siitä, mitä sä tarkoitit tällä. Joo, mulla tulee mieleen tästä nimenomaan sanoista muutamakin asia. Itse paljon tehnyt viestinnän kanssa ja sanojen kanssa työtä koko ikäni ja työnohjaus etenkin niin kuin sanana, niin viime keväänä mulla on ihan sellainen olo, että hänet oli lähetetty istumaan siihen pöytään kanssani. Asiakkaan tilaisuus, niin kuin, rakennusalan ja kiinteistöhuoltoalan ihminen. Siinä me syödään lounasta ennen kuin sitten yhteinen tapahtuma alkaa, jossa mä oon puhumassa. Ja mä kysyin, että mitä teet työksesi, että mikä sun tehtävä tässä organisaatiossa on. Ja sitten hän oli aika sellainen hiljainen mies siinä ja sitten vähän kiusaantunut, että mitä toi nyt mut kyselee. Ja näistä sanoin, että mä olen työnohjaaja. Mä sanoin, että no, niin minäkin. Ai. Ja mutta se työnohjaaminen oli erilaista työn ohjaamista. Ja se oli ihana hetki ja sitä mä tarkoitin sitä, että ikään kuin hänet oli lähetetty siihen mulle taas muistuttamaan, että miten tärkeää on keskustella sanoista. Joo, kyllä. Ja sitten hän kertoi paljon omasta työstä ja mä sanoin, että tiedätkö että mulla on sama titteli ja sitten mulle se tarkoittaa tätä. Ja sitten, niin kuin vähän, että onpa mielenkiintoista ja siitä alkoikin kauhean kiva lounaskeskustelu sitten hänen kanssaan. No se kyllä kertoo sen, että se ei ole kovin onnistunut nimi, mutta vuosia on koetettu pähkäillä parempaakin, mutta ei ole löydetty. Ja sama muilla kielillä, että supervision se käännetään, niin ei se paljon parane siitä. Että tässä just hiljattain jotkut kansainväliset ihmiset kanssa keskusteltiin, niin he tykästyivät ajatukseen nimestä intervision. Onpa kiva. Välisyys tulee sieltä. Niin, joo. Joo, ihmisten välisyys. Niin se tuo enemmän niin kuin sen, että tässä me kaksi subjektia nyt keskustelemme näistä asioista ja vaihdamme asioita ja tässä välissä tapahtuu jotakin. Rakentuu yhteinen todellisuus, muistuu mieleen koulutuksesta ja olen itsekin sitä käyttänyt. Että tässä me rakennetaan tämänhetkinen ainutlaatuinen todellisuus. Ja toinen asia tuohon sanaan liittyen, niin muistan ikuisesti koulutuksesta hetken, jolloin käytiin läpi just tätä, että kun sanoilla voi olla niin eri merkitys. Ja jompikumpi teistä kouluttajista otti käteensä sitten sellaisen esineen, voin alkaa kuvata posliininen, valkoinen, siitä usein juodaan kahvia. Ja sitten se tähän näin, että no, että mikäs tämä niinku on. Ja sitten sieltä
kertokaas mikä tässä on. Ja sitten sieltä tulee 10 eri sanaa sille tai merkitystä, että no toi on tommonen Ikeasta ostettu kahvikuppi ja mulla on noit kotona ja toi on melkein kuin muumimuki, mutta ei se ole ja tämän tyyppinen. Ja mä käytän tätä monesti nykyään, kun esimerkiksi mulla on joku niin kuin tunnin mittainen puhe vaikka ja sitten mä niin kuin nostan sinne sen jonkun lasin. Mä sanon, että ja muistakaa, tää on vaan tää. Että nyt jos te alatte puhua jostain johtamisesta tai esihenkilötyöstä tai odotuksista tai jostain, niin olisiko eka ihan hyvä, että juttelisitte vähän, että mitä se sana tarkoittaa. Ja siitä on syntynyt ihan valtavan hedelmällisiä keskusteluja. Joo, kyllä. Että sekin oppi oli tosi hyvä aikanaan. Soiko sulla puhelin? Mä luulen, että nyt sun kannattaa laittaa se ei äänettömälle, että se ei sieltä värise enempää. Mä katson samalla, mitä... Se on äänettömällä. Mutta siellä oli jotain, joo. Roolit on muusta yksi semmoinen aihe myöskin. Te annoitte mulle lahjaksi silloin 20 vuotta sitten yhden niin kuin tärkeimmän roolin ja oivalluksen. Mä olin siinä vaiheessa tehnyt, lasketaan vähän vajaa 10 vuotta konsultin työtä. Ja nyt siis 30 vuotta konsultin työtä ja monenlaista muutakin roolia, mutta etenkin sitä konsultointia. Ja mä oon usein sanonut, että se konsultin tehtävä on aina jo aistia kysymykset ennen kuin kukaan on ehtinyt niitä edes ajatella ja ratkaista ne jo kauan ennen. Koska kun konsultit kysytään, hänellä pitää olla vastaus. Ja siinä ei paljon ole dialogille paikkaa, vaan se on enemmän sitä, että me odotetaan, että sun kokemuksella sä pystyt sanoa mitä seuraavaksi. Mutta sitten mä tuun sinne koulutukseen ja sitten sanot tämän ihan mahtavan roolin nimen ääneen. Se on tämä ei-tietäjä. Mitä sulle tulee mieleen sanasta tai sanoista ei-tietäjä? On se yksi termi, ei-tietäjä. Tai ei-tietäminen. Mä rupesin ajattelemaan jo niinku tämmöistä niinku dialogisen työotteen niinku, ulottuvuuksia. Mä koitan miettiä, miten se liittyy ei-tietämiseen, mutta ainakin siis ensimmäinen, mikä tulee mieleen, on kuuntelu, että työtavassa on tärkeää, että korvat on suuret ja ne on auki ja sitten, että kuulee toisen sanat ja sitten yhtä tärkeää on, että kuulee sisäänpäin. Että kuulee, että mitä minussa liikkuu, joskus tuntuu, että ei ole vielä sanojakaan. Ja tunnistaa, mitä itsessä liikkuu. Ja sitten niin kuin tarkoituksenmukaisesti nostaa niitä esiin, eli vastaa. Tietysti me vastataan muillekin tavoilla, niin kuin nytkin tässä nyökkäillään ja heilutellaan käsiä. Mutta kyllä siis sanat on myös tärkeitä. Onko tämä tietämistä vai ei tietämistä? Minusta painopiste on siinä, että vastaa. Mutta ei-tietäminen on kyllä niin kuin hieno lähtökohta siis siinä mielessä, että mulla ei ole niin kuin etukäteen vastausta tai edes etukäteen kysymystä mietittynä, kun mä lähden keskustelemaan. Että monet työtavat perustuu sellaisiin malleihin, joita viedään läpi sitten vastas toinen mitä hyvänsä. Että siinä mielessä tämä ei-tietäminen on kyllä niin kuin haastava ja mielenkiintoinen kutsu seikkailuun ja tuntemattomaan. Ja vaatii sen sietämistä, että ei tiedä vielä.
Niin, että on aidosti siinä niin, eikä vaan näyttele ja esitä, että en minä tiedä, vaikka minulla on kaikki tiedossa jo täällä. Ja se niin kuin siitä roolista luopuminen ja siihen rauhassa niin kuin ei-tietään positioon asettuminen on musta niin kuin se, mitä mä oon toistellut itselleen. Niin kuin fyysisesti asetun työnohjaajana siihen. Ja kyllä se on kuule välillä vaikeaa, kun niin tietäisi, mitä pitäisi toisen tehdä. No se on hyvä, kun tunnistaa, että se on vaikeaa, Niin. koska se on, siinä sitä tekee valintaa sitten, että työnjohtaja päässä raksuttaa, että vastaanko vai enkö vastaa ja miten vastaa. Ja mikäs tässä olisi nyt sellainen vastaus, joka seuraisi ton ihmisen niin kuin hyvää tai olisi sellainen vastaus, joka niin kuin voimaannuttaisi häntä, eikä minua, että minä tässä tiedän. Sehän voimaannuttaa minua hirveästi, kun mä saan kertoa, mitä mä tiedän. Mutta se ei ollut se tarkoitus näissä keskusteluissa. Niin vaan se voimavara. Ja itse asiassa nyt tultiin sen äärelle, että mitä se on se voimavarakeskeisyys. Niin. Kertoisitko sä vielä siitä sanasta ja jutellaan vähän siitä? Niin, kai jotain tuollaista, mitä tuossa jo aloitin, että auttaisi toista löytämään niin kuin itsestään sitä suuntaa ja ratkaisuja tai voimavaroja tai vastauksia. Ja taisi sitten myös niin kuin sen, että jos ei niitä löydy, kun aina ei ole niin kuin toivottua vastausta, että miten löytäisi sen, että miten tämän kanssa voi olla, johon ei ole nyt vastausta. Ja toi, mitä nyt sanoit, että miten kannattaisi olla sen kanssa, kun tämä ei nyt vielä ratkea, niin se on ehkä yksi isoimmista asioista, tai yksi niistä isoista asioista, jotka on myöskin niin kuin kulkenut mukana sen koulutuksen jälkeen tässä, että kun usein on vaikeita tilanteita vaikka työelämässä ja itse on lähtökohtaisesti erittäin ratkaisukeskeinen ja nyt vaan nopeasti eteenpäin ja tunnistan, että monet johtaja-asiakkaani ovat vähän samasta puusta veistettyjä, niin sitten kun heille sanoo tai muistuttaa itse, että no miten tässä nyt niin kuin kannattaisi olla, että pitäisikö meidän vähän miettiä niin kuin nyt sitä, niin se on jännä tilanne, kun se niin kuin katkaisee sen semmoisen höyräämisen ja eteenpäin menon ja silleen, että niin todellakin, että voi olla, että tämä ei nyt tässä ratkea ja nyt täytyisi vaan niin kuin löytää ne tavat olla tässä. Niin ne on tosi kiehtovia ne sellaiset keskustelut kanssa. Joo, eikä siinä mitään opikaan, että ratkaisuja etsitään, että niin me tehdään joka tapauksessa. Että mä luulen, että tämä dialogisuuden mauste sitten sellaiseen työhön, missä se ratkaisukeskeisyys korostuu, on kuuntelu ja siis se liittyminen, että joskus tilanteet on sen tyyppisiä, että ei oikein pääse eteenpäin, ellei itsellä tule sellaista tunnetta, että okei, nyt toi ymmärsi, nyt toi kuuli, mitä mä sanoin, tai mitä mä koen tai missä tilanteessa mä oon. Niin kun se tunne syntyy, niin sitten on helpompi alkaa niin kurottaa sinne ratkaisujen suuntaan. Ja nykyaikana sanottaisiin sitä psykologinen turvallisuus, eikä niin, koska sitähän siinä on kysymys. Ja sä hyvin tuossa aiemmin viittasit just siihen, että ehkä työnohjaus ei ole tai dialogisuus, avoin dialogi, että ne sanat, mutta sitten loppujen lopuksi just joku psykologinen turvallisuus, niin sehän on nimenomaan sitä, että kuinka me pystytään keskustelemaan ja läsnä olemalla luomaan luottamusta, jonka myötä sitten ehkä tulee rohkeutta myös niin kuin vaikeita asioita nostaa esiin. Kyllä. Psykologinen turvallisuus ja jatkuvuus. Niin, siis jatkuvuus, mitä tarkoitat sillä? No, työelämässä, mitä se voisi olla siis, että
syntyy sellainen ilmapiiri, että tässä voi olla eri mieltä, tässä on arvoa sillä, että voi olla kriittinenkin ja en sen takia joudu niin kuin huonoon valoon. Että se on, että se jatkuu, se ei ole niin kuin kertaluonteista. Tuosta kun sanoit siitä syntyy ilmapiiri. Niin, totta. Ja se on taas sit sukua helposti kulttuurille, joka on se niinku iso asia. Joo. Toi pintautuminen tulee tuosta mieleen se, niinku, että jos on sellainen ilmapiiri, että siellä ei uskalla sanoa tai pysty sanomaan, niin sitten se, että kun aletaan keskustella, niin yhtäkkiä sieltä ehkä saattaa alkaa pintautua ja niinku tulla esiin niitä asioita, jotka on aika pieniäkin juttuja, jotka hiertää ja sitten se estää sitä turvallisuuden tunnetta. Mitä tarkoitat pintautumisella? No sillä, että pinnan alla kuplii jotain, jota ei ilmaista. Okay. Ja sitten se jotenkin pulpahtaa sieltä tai nousee siihen värisemään niin kuin pintaan. Ja se on usein ehkä just sellaisia, niin kuin, että kaikki tietää, mutta kukaan ei puhu. Niin. Kaikki tietää, että hai siellä ui rantaan päin, mutta sitä ei näy vielä. Niin. Mutta niin. Pikkulinnut karkaa. Niin, joo, kyllä hyvä. Joo, niin, lintulaudalta myöskin. Joo. Mä tuossa äsken sanoit myöskin sen, että uskaltaa olla eri mieltä. Niin konfliktit työnohjauksissa, minkälaisia kokemuksia? Ootko sä ollut itse ratkomassa konflikteja työyhteisössä työohjauksen keinoin? Ja sitten toisaalta ehkä niin kuin sovittelu on aika lähellä sitä. Onko teidän Dialogikissa ollut myös sovittelijakoulutuksia? Ei ole sillä nimellä. Ei nimellä, joo. Mutta moni sovittelija on käynyt Dialogikin koulutuksen. Joo. Sillä tavalla nämä ideat kulkee niin. Paikoista toisiin. Mutta niin kuin mä sanon aina monta asiaa kerralla, niin kuin huomaat, niin palataan 2 sekuntia taaksepäin, niin se konfliktien ratkaiseminen, onko sä itse ollut sellaisissa läsnä? No kyllä, totta kai. Mitä neuvoja sulla olisi antaa jollekin esihenkilölle vaikka, joka huomaa, että nyt täällä kytee jotain ja jotain pitäisi tehdä, niin mitäs tässä nyt kannattaisi tehdä? No mä ottaisin tästä podcastista klipin ja tuon edellisen lauseen, jonka sanoit, niin antaisin heille ja sanoisin, että aloittakaa näin, mitä Susanna juuri sanoi. Eli että, muistatko vielä? Että kannattaisiko meidän tässä jutella vähän tästä, että niin, mitä täällä on. Että mulla on vähän sellainen olo, että jotain kuplii. Joo. Eli kysyä. Kysyä ja asettua olemaan siinä. Kysyttyä ja olla tosissaan, että kertoa myös niin kuin itsestä, että minulla on tällainen olo. Tarkoittaa, että minulla kuplii. Se vaatii aikamoista rohkeutta ainakin mun kokemuksen mukaan. Niin siis saattaa tulla sellainen, että mikä estää eniten, niin on olla ihminen siinä toiselle. Niin varmaan, joo. Mutta meillä on paljon rohkeita johtajiakin, niin kuin sanoit. Ja sitten toisaalta voi pyytää avuksi sen ulkopuolisen, niin kuin vaikkapa työnohjaaja, jos sit siltä tuntuu. Mutta mä oon nyt tänä keväänä esimerkiksi vetänyt esihenkilövalmennusta, jossa on useampi päivä mukana ja puhuttiin siellä palautetaidoista. Ja mä sitten totesin heille siinä, että voin opettaa tekniikoita vaikka kuinka paljon, mutta ne ei auta, että jos sulla on joku asia, joka estää sua niin kuin siinä esimerkiksi sen korjaavan palautteen tai puuttumisen niin kuin tekemisessä,
Että kyllä sun silloin täytyy löytää itsestäsi se rohkeus venyttää niitä vanhoja rajoja ja tulla siihen tilanteeseen ja ottaa vaikea asia puheeksi. Ja sitten sieltä tulee, niin se näkee, että heti on nyt joo kyllä ja sitten kuitenkin se, että mutta ehkä ei kuitenkaan. Sitten me vähän juteltiin, että no mikä siinä voisi olla lisäksi, mikä voisi auttaa. Niin sieltä nousi esiin semmoinenkin asia, että kun pitää olla varma siitä, että oma pomo ja HR on tukena. Totta kai. Ei sekään ole mitenkään itsestään selvää, että silloin niin kuin taas tarvitaan keskustelua sinne. Joo, esimiestyö on itsenäistä ja yksinäistä. Niin. Vaativaa, että tuki on tosi tärkeä, niin kuin sanoit. Ja sittenpä vasta yksinäistä onkin, kun on toimitusjohtaja. Niin. Minusta toi esimerkki tai klippi, tai jonka klipiksi tässä nimesin ja tarttuin, niin on myös semmoinen ei-tietämisen positiosta. Se on hyvä esimerkki sellaisesta avauksesta. Että en tiedä, mutta... Tuntuu siltä. Niin, että miltä sinusta tuntuu. Että onko näin vai ei. No joo, nyt mä peruutin 5 minuuttia. Eikö, tämä oli erittäin hyvä, koska sitten taas mulla tuosta välittömästi mulla heräsi nyt semmoinen, että kuinka paljon on pitänyt opetella sitä, miten sen sanoo, kun tekisi miele vaan mennä ja täräyttää ja sanoa, että mä oon nyt huomannut, että on näin, että voitaisiko nyt ratkaista tämä, koska tämä perusasetus on se, että asiat voi heti ratkaista. Ja sitten on saanut näpeilleen siitä. Niin kuin aika paljonkin elämän aikana. Niin nyt on oppinut niin kuin pehmentää aika paljon. Joo. Ja sitten just niin kuin tämä, siksi mä ehkä tykkään just tästä, että no pitäisikö tästä vähän nyt niin kuin jutella. Ja sitten nyt juuri tämä kyseinen esihenkilöporukka, jonka kanssa tänä keväänä on paljon tehnyt työtä, niin monet heitä niin kuin sanookin, että kun ei halua loukata ketään. Että siksi ei sano, kun ei halua loukata ketään. Ja sitten me on siitä vaan juteltu, että no, että olisiko se kuitenkin, että se olisi välittämistä, että sä sanot. Eikä sitä, että sä et halua loukata ja meet vaan ohi ja kyllä tämä tästä jotenkin järjestyy. Ja. Se, siinä on varmaan moniakin selittäviä syitä, miksei aina ole niin helppo ottaa asioita esille, mutta mun neuvo on kyllä usein siis tämä, josta on tässäkin jo puhuttu, mutta sanotaan se sillä tavalla, että puhu subjektiivisesti. Puhu omasta puolesta, ota esiin omasta puolesta, miten se sinuun vaikuttaa tai miltä se sinussa tuntuu jopa. Ja näin, niin sellaisen on helpompi liittyä, on helpompi kuunnella. Toi puhuu nyt niin kuin hänestä itsestään ja itsestään käsin, eikä niin kuin arvioi tai tykitä jotakin minusta. Et ei ole niin nopea tarve niin nopeasti puolustautua, kun tehdään selväksi, että tässä 2 subjektia puhuvat. Niin, eikä vaihtavat vaihtavat ajatuksia. Toinen ei ole vaan minun tekemiseni kohde. Näin ylhäältä alas. Ja tää on mä palaan toistuvasti niin kuin ihmisten kanssa, huomaan nyt tässä podcastissakin niin kuin tähän yhteen lempioppiini Ritz-Carlton hotellin palveluoppaasta, että it's not about you, it's about them. Että hyvä palvelija aina ajattelee, että ei tämä on minä, vaan se olette te. Ja sitten mä oon tätä niin kuin tarjoillut aika monelle esihenkilöllekin, että itse asiassa kysehän ei ole susta, vaan niin kuin sun ihmisistä. Ja nyt kun sä sanot ton, niin apua, mulla tulee semmoinen olo, että nyt mä oon puhunut väärin. Ja sitten mä tajun, että en oo, vaan että se on eri asia. Että tässä mä oon tavallaan johtajapositiossa palvelemassa sua, että sä voit onnistua. Mutta sitten kun me tullaan tähän tämmöiseen dialogiseen keskusteluun, niin siinähän me ollaan sitten todella
että nyt mä tuun tähän itsenäni ja ihmisenä toisen ihmisen äärelle sanomaan jotain ja että siinä voi syntyä jotain ainutlaatuista. Ja sen mä kyllä sanon, että se vasta jos mikä on vaikeaa. Ehkä jo omastakin kokemusta, mutta nyt mulla vilisee mielessä kaikki ne 10 toimariasiakkaat, erilaiset johtoryhmät, tiedätkö, hierarkiapositiot, niin kuin kaikki ne hienoinen neukkareineen ja autoineen ja auton kuljettajineen, no ei semmoisia nyt ole juuri. Mutta niin kuin se, että jos sulla on semmoinen asema ja sä oot niin kuin rakentanut sun johtaja-identiteetin vaikka siihen, että sä oot jotenkin ikään kuin, ettei sä haluaisi välttämättä, mutta se niin kuin organisaatio asettaa sut johonkin. Joo, se on kahden kauppaa tein. Niin. Itse sitä keksi kyllä. Niin aika vaikea on tulla siihen, tiedätkö, silleen, että tässä mä olen, että mitä sulle kuuluu. Joo. No, mulla on upeimpia kokemuksia, niin kuin tuosta tulee mieleen sellaisista esimerkiksi johtoryhmän työskentelytavoista, että tehdään tai on tehty sopimus keskustelusta ja sopimus niin kuin näistä dialogisista periaatteista ja sitten pyritään jonkun asian hahmottamisen tai ratkaisemisen äärellä noudattamaan ja jopa niin pitkälle, että sanon, että nyt tässä johtoryhmä jäsenen oikeuksiin ja suorastaan velvollisuuksiin kuuluu niin kuin tuoda esiin kaikki, mitä niin kuin näkee, että mikä tähän vaikuttaa ja mitä itse ajattelee, oli se sitten samanmielistä tai erimielistä kuin muut ja arvostaa toistensa näkemyksiä. Ja tämähän ei tarkoita sitä, että sitä keskustelua tarvitsee käydä loputtomiin. Että kyllä organisaatioissa on niin kuin johtamiskäytäntö. Eli toisin sanoen, että miten päätetään, kuka päättää ja milloin missäkin asiassa, että jossain nostetaan kättä ja jossain on toimari, joka päättää tai joku muu, joka päättää, mutta se tiedetään, että tämä dialoginen vaihe on niin kuin muun muassa sitä, että saataisiin niin kuin mahdollisimman realistinen tilannekuva esimerkiksi siitä, että missä ollaan ja jos näin jatkuu, niin missä sitten ollaan ja näin. Ja sen aikaansaamiseksi niin tällainen dialoginen yhdessä ajattelu kyllä voisi näyttää näin iso sana, että tekee niin kuin sen tilannekuvan realistisemmaksi. Kyllä. Versus se, että siinä pitää jotain peitellä, siinä pitää jotain varoa, siinä pitää miettiä seurauksia. Ja silti voi puhua nätisti, vaikka on kovasti eri mieltäkin. Niin tämä, että ole suora, mutta ei sun tarvitse silti loukata. Niin, näin. No. Ja sen tasapaino kanssa löytäminen varmaan on, mutta joo ja toi niinku, että sit kun aiemmin puhuttiin konfliktitarpeestakin ehkä jopa ja psykologisesta turvallisuudesta, niin se, että voi luottaa esimerkiksi johtoryhmässä siihen, että mitä vaan mä sanon, niin sitten siellä ei toinen niinku katso ohi ja pyörittele silmiään niinku toiselle kollegalle ja niinku, tiedätkö, vähättele. Esimerkiksi, koska että ne eleet on niinku vähintään yhtä iso asia aina kuin puheet. Vaan että voi niinku luottaa siihen, että mä nyt sanon tämän ja sitten jos se on eri mieltä, niin se sanoo sen mulle. Joo. Eikä niinku
jollain elellä ilmaisen jollekin toiselle jotain. Tuleehan se nyt, tiedätkö yläastekoululuokka kauheat lapsuusmuistoja. Niin. Joo. Mutta jos mun rupeaa silmät pyörii, niin eikö ensimmäinen asia olisi niin kuin itse huomata se ja sitten alkaa miettiä, että miksi ne pyörii ja mitä mä en nyt sitten sano tai ole sanonut tai miten minun kannattaisi sanoa se, miksi mun silmät pyörii. Sitäpä niin. Kyllä, joo, aikamoisia kokemuksia joskus ollut tällaisessa hetkessä itsellä. Sitten tuli vaan juuri tuosta sitten mieliin. Silloin kun puhuttiin kulttuuristakin jo muutama sana tuossa sun kanssa ja se, että kun ensin puhuttiin, että on ilmapiiri ja turvallisuus tai pinnan alla kuplivaa jotain, mutta sitten on kulttuuri. Niin sitten kun lähdetään tekemään organisaatiossa kulttuurin muutosta, se voi olla ihan johtamiskulttuurin muutosta tai jotain vastaavaa, niin kyllä siinä, jos missä, niin dialogilla on ihan valtava merkitys. Onko sulla sellaisia kokemuksia, että sä olisit ollut mukana herättelemässä jotain kulttuurin muutosta tai ollut sit mukana pidempään jossain semmoisessa? Pessimistisimmät sanoo, että ettei se kulttuureja ei ole helppo muuttaa. Mutta siis panee miettelemään, kyllä varmasti olen ollut mukana ja olen ollut muuttamassa. Mutta se on aika iso projekti. Et niin mä ajattelin, että miksi, sä välillä kysyit, että miksi ei nämä monet hyväksi todetut työtavat on levinnyt kaikkialle. Niin kun se organisaatiokulttuuri on sitten niin iso, että se vaatii niin kuin kaikilla tasoilla niin kuin sitoutumista siihen toivottuun, haluttuun suuntaan. Että se on iso työ. Ja kyllä se voi onnistua. Joo. Kyllä. Mutta ei yhdessä seminaarissa. Ei yhdessä seminaarissa eikä yhdessä vuodessa. Että joo, on ollut itse laittamassa käyntiin sellaista isoa kulttuurimuutosta ja tietysti kaikki, jotka muuraa vähänkään on seurannut tai sen näkee ihan tuolta internetistäkin, niin tietää, että se on ollut yksi mun elämäni tärkeimpiä niin kuin merkityksellisimpiä kokemuksia myös, kun pääsin Attendon johtoryhmään silloin niin kuin hoivakriisi 2018-2019 loppumetreillä ja lähdettiin silloin tekemään sitä. Ja kyllähän mä niin kuin, nyt kun mä sun kanssa puhun, niin mä tajun sen, niin kuin, että kuinka paljon mä silloin niin kuin ehdotin, että me tarvittaisiin keskustelua ja toin näitä ajatuksia, toin työvälineitä ja keskustelukarttoja esimerkiksi, jonka äärellä käytettiin sit paljon aikaa. Mutta se vaatii just sen, että mun esihenkilöni, toimitusjohtaja Virpi, niin hän niin kuin tajusi sen, että hei, tässä on nyt jotain. Ja sitten ehkä se, että se tilanne oli niin vakava, että oli pakko tehdä jotain. Mutta sitten myös hän ymmärsi sen, niin kuin, että ei tämä tule tapahtuu niin kuin yhdessä yössä, vaan että tähän tarvitaan ihan valtavasti aikaa. Ja nehän on siis ne niin kuin ylittää 100 000 työtuntia, niin kuin mitä siinä parin vuoden aikana käytettiin pelkkiin keskusteluihin ihmisten kanssa. Ja kyllä siellä lähti, niin kuin, mä olin 3 vuotta siinä tarinassa mukana ja siitä on nyt jo aikaa, kun mäkin olen sit siirtynyt eteenpäin, mutta niin kuin ylpeänä katson tuloksia niin kuin edelleen ja sitä muutosta. Mutta ehkä siinä oli, tai siis mä oon jälkikäteen miettinyt paljon sitä, että se saattaa olla, että siinä oli siksi niin iso mahdollisuus, että kun ei siellä sotessa ollut niin paljon keskusteltu, vaan se on ollut semmoinen aika hierarkkinen ylilääkärit, osastonhoitajat ja edelleenkin on. Ja ei siinä mitään, siis sitä tarvitaan tietysti tilanteissa. Mutta niin kuin tuommoinen hoivayrityskin, niin että ne ihmiset on
niiden omien ammatillisten identiteettiensä tuloksia. Ja ne on siinä omassa satojen vuosien historiassa perushoitaja, lähihoitaja tyyppisesti tottunut. Tekee jossain tietyssä mallissa. Todella, joo. Ja sitten lähdetäänkin muuttaa ja niin kuin keskustelemaan ja ajatus siitä, että pomon ei aina tarvitse ratkaista, niin se saattaa olla aika yllättävä, niin kuin, että hei, että sä vois jutella siitä, että mitä sä tämän tekisit. Ja siellä on edelleen niin kuin muissa sote-alan organisaatioissa ihan samanlaisia asioita, että nyt ollaan niin kuin, siellä kutkutellaan nyt sitä keskustelua ja kohtaamista ja tätä. Joo, ja varmaan meissä asuu monenlaisia tai on asettunut monenlaisia kulttuureita, siis missä kaikissa me on oltu mukana vaikka peruskoulusta lähtien, että täällä kuuluu viitata, kun sanoo jotain ja tietäjä on edessä ja siis niitä vaan kulkee sitten vaan neimit niin kuin erilaisissa sosiaalisissa kuvioissa, joissa on oltu mukana, että ei niistä ole niin kuin helppoa jotain uutta alkaa leipomaan. Ne on usein niin automaattisia ja tuntuvat totuuksilta. Niin ja se, niin kuin, että jokaisella juuri niin kuin sanoit, tottunut viittaamaan, että jokaisella on se roolinsa ja tottunut, että tässä ollaan eikä tätä voi venyttää. Miten auktoriteetin kanssa ollaan. Niin. Ja sitten, että just tästä jokin aika sitten taas palasin niin kuin vanhoihin johonkin johtamisteorioihin opiskeluajolta, että saatoin kirjoittaa LinkedIniin semmoisen postauksen, että joskus mietin, että tuliko ihmissuhdekoulukunnan asiat ikinä suomalaiseen työelämään. Että meillä on niin vahva Taylorismi ja Henry Fordin niin kuin tieteellinen liikkeenjohto ja niin kuin jotenkin tuntuu, että nyt taas kun ajat tiukkenevat ja on jo tiukentuneet aika pitkään ja korona jätti ehkä vähän sen kriisimoodihomman ja koko maailma on ihan hullu tällä hetkellä, mutta niinhän se on aina ollut, niin meillä on niin kuin hirveä se niin kuin jyrkkää ja semmoista managerialistista taas tämä johtaminen tällä hetkellä. Ja sitten mä yritän aina nostaa kättä ja huudella, että hei, että se oli 1906, kun Mary Parket Follett tai jotain niin kuin kirjoitteli siellä, että hei, että kun kiinnittää huomioon ihmisiin, niin tuottavuus paranee. Mutta sillä ei jotenkin ole ollut niin kuin tilaa. Ja tämä on musta äärimmäisen kiehtovaa aina katsoa tätä vierestä silleen, että vähän kuin niinku kieku ja kaiku taisteli ja kumpi voitti, ei kun kumpi ja kampi taisteli ja kumpi voitti. Niinku se, että miksi meidän pitää niinku ajatella, että nämä johtamisetkin on vain joko tai. Aina sen pitäisi olla niinku siinä hetkessä ja ihmisiin sidonnut. Tämmöisiä pohdiskelen niinku paljon. Että. Joo, ja dialogisuus siis noin pintapuolisesti kuulostaa niinku tosi selvältä asialta ja simppeliltä ja helpolta, mutta ei se sitten käytännössä aina ole. Nyt mun on pakko sanoa tämä klassikko, että kerro lisää, koska oikeasti tämä kiinnostaa. Kerro tästä. Niin, no näitä periaatteita, joita tässä ollaan keskusteltu, niin esimerkiksi tämä miten tehokkaaksi toteamme tämän niin kuin ei-tietämisen ja kuuntelun ja läsnäolon siis siinä mielessä, että vastaan niihin sanoihin, mitä sinä juuri sanoit ja myös kuuntelen itseäni ja sisälle päin ja tuon sitä esille. Niin ei se ole käytännössä niin helppo. Meidän on todella hyvä lopettaa näihin sanoihin. Ei se ole käytännössä niin helppo. Sydämellinen kiitos Jorma, että tulit mukaan Kasvokkain podcastiin. Kiitos paljon. Oli ilo.